No niin, nyt mulla on nämä lemmarit. Niin. Mistä oli puhetta silloin yhtenä päivänä, että kun näytin tuota lasmalaajentajan leikkuria, niin nyt on nämä lemmarit, että saa sen ilmanputken kiinni kompressori ja tuo lasmaajan väliin. Ja lauantai-ilta on tässä ja että oli jännittävää Kanadia naisten jääkiekkopeliin, että historiallisesti voitti Suomen naiset. Oli ihan huikeeta, vaikka olisi vähän söhölystä välissä, mutta semmoistahan se on. Niin meni vähän iltaan, kello on varmaan 7:30 tai jotain, ja saunassakin on käynyt, mutta minäpä nyt otan se lasmaajan tuolta, niin jos katsottais se toiminta. Lasmaajan toiminta, joo. No minä kiinnitän nämä lemmarit nyt sitten tuonne. Ottakaa vähän aikaa. No niin, nyt mulla on nuo rauvat tuossa. Otukset rauvat tuossa, joihinka pitää tuommoinen. Tää noin. Ei se nyt soikia reikähän on tämmönen. Vai näin. Sillä tässä liikkuu se. Eli että asennusvaiheessa tosiaan saadaan sitten linjattua ne tapit suoraan helpommin, kun tässä on tämmönen sivuttaisliike. Se on vaan minun tämmönen päätelmä juttu. Ja nyt on tässä hietikolla, niin toivottavasti olisi turvallista talostella tässä että ei kipuna kiivaana suruna sielussaan lentele sitten kovin kauas ainakaan. Pitääkö tämä laittaa tänne johonkin tänne? Ja kompressori on nyt kytketty ja minä en tiedä yhtään nyt tuo 3 millistä tuo rauta, että näistä sääjöistä nyt tiedä hölökän pölökästä, että voi olla että liian isollakin orruuta, mutta pannaan vähän pienemmälle vaikka aluksi sitä. Tämähän ei vaan muuta kuin käyntiin ja se on nyt jollain 3.5. Niin se voisi olla, jos se tarkoittaa jotakin, niin se on 3.5. Varmaan niihin jotkut laskennalliset virtatehot tietylle teräkselle on, mutta kun eihän niihin ei ole oppeja mulle annettu. Mikä tälläkin nyt riipaa? Katsotaan. Näinkään se pitäisi lähteä, että tässä ensin tohtuudesta. Se ei riitä ihan tuo. 3.5 ei riitä ihan tuohon, ainakaan tuolla nopeudella mitä minä nyt menin, niin saapaan vähän isommalle. Noin 40. No niin pojat.
niin pojat, katsotaan. Elämäni ensimmäinen lasmalaajentaja. Eikä. Mitäs sanotta? Niin kaunis. Vähän väpätti käsiin, mutta kyllä on helppo. Kyllä on helppoa. Mulla on mennyt tälläkällä hirmutyö naverttaa nämä ensin reunolta ja kääntää ylös ja katkaista tuosta. Mä paheen sen tapiini toimiiko heti eka iskulla. Kompressori on tuommoinen V-lohkonen ja 50-litrainen säiliö, että sehän saisi olla vähän isompi. Niin tämä oli niinku näin. Voi miten se toimiikaan. Näitä ei saanut kaupasta. Niin nyt pystytään säätämään tappia sitten. Tämähän pysyy paikallaan, mutta tämä liikkuu. Ymmärrätte kyllä vähemmästäkin se itse. Nui helppoa se on vaikka täytellinen amatööri tösklä. Ei muuta kuin antaa mennä vaan ja säätelee virtoja sen mukaan mitä se pallaa ja vähän hittaammin sitten töhyyttää, jos tehdäänpä toinen siinä saman tien, niin sillähän se vähän aikaa puhaltaa tuo, mutta se sammuu aina sitten. Tästä ei tullut ihan niin nätti, mutta helposti. Voi et oo helppoa. Kun se on helppoa, niin silloin kun se on helppoa, niin silloin se on helppoa. En nyt viihti tässä lauantai-illassa enempää, mutta tämä on nyt näytetty 3 milli aivan liian järeä kotiaskareisiin. Tuo voimavirtalaite 32, jonka on nyt muuttanut kylläkin 16-selle, kun näin pientä leikkaa, mutta jos sitä 20 millistä yrittäisi jyrsiä niin ja virrat täysillä, niin sitten kannattaa olla 32 pistoke ja sulaketaulu kanssa. Sammutetaanpa tuo kompura, niin jutellaan vähän lisää. Jos teillä ei ole kiire mihinkään, niin asia kunnossa, sehän sammukin. Niin tässä ei kuulkaa oo mitään muuta kuin virran siättöä vaan tuosta. Kokkeilee millä se pallaa. 3 millinen meni tuommoisella nui helposti. Ja sitten on täällä takana niin takana on vaan, että nuot napsahtaa, jos se ylijännittyy. Ja sitten on tämä mukana tuleva letku ja painesääji on erikseen veden erottimella. Että mulla on nyt tuossa kompurassa ne iteksiin paikallaan. Olisiko tämä sitten ollut, että tuo Timkolla onnistui tämän hitsauslaki ansiosta tuo homma vai minkä takia se tuolla Timkolla nyt sitten yhtäkkiä onnistui tuo homma noin hyvin. Mutta noita laitteita ei ole saatavana tämä minun vähän käytettynä sitten kunhan nämä hommat tehnyt. Se nyt ei montaa kummosia laske se arvo tuossa. Mutta sitten yksi on tällä hetkellä vapaana maahan tuolla ja syksyllä saa vasta lisää. No sitten sitä pienempää, joka on 12 milliin, niin sitä on ainakin 15 heti saa
minulta ja ei ole kovin kallista, että jos vaan on tuommoista toista senttiä öräsintä pitää leikata muutoin kuin rälläkällä, niin suosittelen kyllä verrattuna siihen, että rälläkällä jurruttaa. Se on kausipilalla, kun kovin pitkään vai jotakin katkaisee semmoistakin yli sentin rauttaa. Niin. Ja missä leikkuu jälki ei ole niin tarvitse olla tarkka tai sitten on joku vaikea paikka, niin onhan tuo verraton peli tuommoinen epeli. Perustuu siis lasma siihen, että paine ilmaa ja sitten virtaap tulee siihen ja se rupeaa leikkaamaan. Nämä nyt oli sinkittyä, että se ei välitä siitä nyt sitten, onko se sinkittyä eli sankittua. Niin. Kommeet on leikkaukset, jos ensimmäiseksi ottaen huomioon käteeni väpätys, niin siitä huolimatta niin ihan hyvä jälki tosiaan, vaikka vähän käsi tuossa väpättikin. Eikä tuossa nyt mitään vaaraa, vaikka se tuo kärki mahtoi vähän mulla hipuakin välillä, mutta ei se niinku mitään siitä sano, että se varmasti osuu monta kertaa mulla tuo kärki tuohon. Se varmaan polttaa sitä kärkeä ehkä sitten jossain aikataulussa ja laulussa sanotaan, mutta ei tuo nyt miksikään mennyt tuo. Ei mennyt yhtään miksikään, vaikka se nyt hipoo sitä. Katos sinne. Tässä on tosiaan tämmönen porsliinisuoja sitten kanssa. Niin tämmönen on tämä lasmaleikkuri. Ei tämä kummempi niin toimintaidea kai tässä on. Ja sillä saa isoja metalleja poikkia tehtyä vaikka mitä kiemuroita ja reikiä ja kaarroksia. Että kyllähän tämmöisen vehkeän tarvitsee oikeasti kotitarvenikkarikin, joka vähän on metallejen kanssa. Niin kyllähän minäkin olisin tarvinnut tämmöisen jo aikaa sitten. Että on minä polonen ollut pulassa, mutta minä en ole tiennyt sitä. Sehän se on paha homma muuten, kun ihminen ei älyä sitä itse, että on pulassa. Olisi tuommoisiakin vehkeitä Timco-inputteja ollut olemassa. Se pieni vehe on tosiaan valovirralla toimiva, niin aika edukas on tosissaan se. Kahtokei verkkokaupasta, ainakin 15 saadaan heti nopsaan toimitukseen ensi viikolla niitä. Ei muuta kuin mukavaa lauantai-iltaa ja sunnuntai-uamua ja huomenna minä lähden sunnuntaina todennäköisesti moni kun tätä kahtoo, niin meikä poika on ajelemassa Pielavelle päin sitten. Ja illaksi kerkkii Suomen finaalipeliä katsomaan ja vuolinvalvojaisia. Minä en nyt tällä kertaa varmaan itse pääse etuskuntaan. Enkä todennäköisesti seuraavalla kerrallakaan. Se johtuu hyvin pitkälti siitä, että en tule olleen edes ehokkaan. Näkemiin.